Joo. Eli pelataan nyt Jokboxia. Joo, mutta jos ääni kuuluu huonosti, niin voitte kommentoida, että ääni kuuluu huonosti. Onko joku... Joo. Vois nyt hakata puuta ja ottaa vähän ruokaa tästä. Normaali. Sori, jos tää vähän lagaa. Joskus tää vähän lagaa, niin pitää lopettaa tää pelaaja. Toivottavasti ei se tällä kertaa lagaa. Jos pistää asetuksista, videoasetuksista, grafiikka. Nopea olisi ehkä. Hieno, nopea. No vaikka nopea. Ihan sama. Joo, ja tätä herkkyyttä voisi pistää vähän olemassa. Joo, nyt on hyvä. Joo, tää Jokbox on ihan ok. Ei nyt parempi kuin Tekkitti. Mutta teidän mielestä voisi olla, jos joku tykkää enemmän Jokboxista kuin Tekkitistä. Joo, ja ehkä mä pelaan joskus Jokboxiikin. Löytyi talvimaailma. Ja sinne meni miakka. Nyt voitais kerätä puuta tässä. Ja sitten tässä on tämmönen modi, että kun hakkaa puuta, niin koko puu kaatuu. Se on kätevä. Ravinne. Siis, mitä? Niin se teksture. Mä käytän nyt yhtä teksturea. Voitte sitten kommentoida, jos ette halua, että mä käytän teksturea, niin sehän kyllä sopii. Tai käy. Joo, ei voi olla niin vaikea. Ja sitten tässä on semmonen hyvä asia, että kun kuolee, niin kamat säilyy. Mut hyvä, ettei oo tullut mitään uutta päivitystä, että kun kuolee, niin kamat menee. Mikäs tuolla? Toi lintu. Joo. Tuolla on kyllä. Joo, siellä on joku pahis. Epäilen, että skorpioni. Ja sitten täällä on tämmönen kirja, että näkyy tälleen kaikki jutut. Mutta, ok. Älä sano tätä mikään tehtävä tai tämmönen. Mikä siellä on? Älä sano, että noi on pahiksi. Etkä siellä vaan oo pahis. Kuka pahis täällä on? Se on vasta nopea on. Kuka se on täällä? Se on jossain tuolla katolla. Onks se siis... Siis... Onks toi vihainen mulle vai mitä? Mitä mä sulle on tehnyt? Vois kurkata tuolta katolta, että onks siellä... Ei, älä sano, että siellä on joku... Ei oo... Skeleton. Tietty skeleton on täällä. Enkä mä vaan kuoles, mä tipun tästä. Ei! Joo, noita ei sit saa hakata, jos mä hakkaan ne hyökkää mun kimppuun. Siis oliko se kissapahis vai kuka täällä on pahis? Siis mä en kyllä oikeastaan tiedä, että mikä täällä on pahis. Onks täällä haamu vai onks sä pahis? Täällä alla on pakko olla se. Ihan sama. Joo, kohta voitais tehdä beissi. Mä menen tonne suolle tekemään muuten beissi. Ihan ok paikka. Mä en
kyllä oikeastaan tykkäs pelata normaalilla. Me voitais pelata ja easyllä kohta. Mä vähän nyt easyllä. Kun mä en oo pitkä aikaa pelannut hardilla, siis normaalilla. Okei. Mut täällä suola on sit pahiksi